Vältä univelkaa nukkumalla tarpeeksi. Mutta mikä on tarpeeksi? Sen tunnistat siitä, että kun aamulla mietit nukuttuasi, virkistytkö unestasi, ja sitten vielä sen seuraavan päivän aikana pysyt virkeänä ilman, että on pakottava tarve nukkua päiväunia tai että torkahtelet tai nukahtelet päivällä. Jos näin on, tiedät, että olet nukkunut määrällisesti tarpeeksi ja olet myös nukkunut laadullisesti hyvää unta. Union laatuaikaa, anna unelle aikaa oman unen tarpeesi verran. Kaikesta tästä löydät lisätietoa kansallinen aivoterveysohjelma.fi-sivustolta.